Ja sori, jos siitä rulluluisteluvideosta äsken tuli niin lyhyt. Koska meidän kaveri tuli sinne. Ja me ei tiedetä, että saako se olla videossa. Niin. Niin sen takia piti katkaista. Niin, ja tästä tulee Osa 2. niin, osa 2. Niin, tässä tulee monta osaa ehkä. Koska Me käydään ehkä kaupassa, niin me ehkä kuvataan se reissa. Ehkä kuvataan se reissa, niin, ehkä kuvataan. Ehkä. Mut me ei kuvata siellä kaupassa, koska No en mä tiedä, kuvataanko? no, ei viiti, koska sitten kun me ollaan kamera kädessä siellä kassalla, niin No ei. Eli nyt me mennään tälle mun kaverille hakea sillä. Anteeksi, jos me puhutaan tässä niinku eri. Mutta meidän on nyt katsottava, koska te ette saa nähdä mun taloa. Niin paitsi ei me vielä ehkä katkossa tätä. Ehkä kohta. No niin. Eli kohta tulee osa 3. Niin sitten kun mennään kauppaan sitten. No niin, tää video loppuu tähän. Tai siis tää jakso. Niin, Koska nää on vähän lyhyempiä. Te voitte katsoa sieltä kanavalta niitä toisia jaksoja. Joo, Eli kuitenkin moikka! moikka!